ammattini drag-taiteilijana, sehän on viihdettä. Me halutaan viihdyttää ja se on ollut itse asiassa meillä jo tämän koko uran, mitä me ollaan tehty 27 vuotta, niin se on meillä ollut aina mielessä, että me ei missään nimessä haluta olla ihan hirveän tosikkoja tämän jutun kanssa. Ja plus, että meillä pitää itselläkin olla kauhean kivaa tämän ammatin kanssa, kun tuolla matkataan pitkin Suomea, milloin missäkin tuiskussa tai auringonpaisteessa, niin se pitää aina muistaa, että minkä takia me sinne keikalle lähdetään. Me annetaan jotain yleisölle, annetaan sellaista, he saavat hetken aikaa iloa ja riemua ja nauron pyrskähdyksiä. Ja silloin musta tuntuu, että me ollaan aika hyvin onnistuttu. Tämä on melkein 24 tuntia vuorokaudessa, kun mä oon töissä. Mä tutkin aika paljon artisteja. Mun pitää olla tietoinen, mitä tässä maailmassa tapahtuu musiikkirintamalla, teatteririntamalla, televisiossa, elokuvissa. Mun pitää olla tietoinen aika monesta asiasta. Sieltähän me lähdetään sitten poimimaan näitä meidän rooleja tässäkin showssa. Sitten se on ihan kovaa työtä, eli millä tavalla muodostetaan mikäkin hahmo, mutta kyllä se sitten lähtee se muodostumaan se esityksen vaatimat hahmot, niin itse sun pitää siinä töitä tehdä. Ja sitten se on ihan raakaa työtä. Opetellaan biisejä ja tehdään koreografiaa ja valmistetaan showta. Ja sitten kun show on valmis, niin sittenhän se on pelkkää juhlaa, kun tuolla kierretään. Paitsi, että se on tietysti ihan hirveän monta tuntia, mitä me tehdään yhdenkin esityksen eteen. Aina sitten, kun sinne lavalle astuu, niin siinä vaiheessa kyllä taas unohtaa ne murheet ja unohtaa kaiken ja sitä vaan nauttii itsekin sitten siitä tilanteesta. Mulla ja Jarkolla on tanssia taustalla, niin jossain vaiheessa alkaa tulla ikä vastaan. Alkaa huomata, että nyt haluaa silti jatkaa tätä lavalla olemisen uraa jollain tavalla. Niin me kehitettiin sitten tämä meille. Päätettiin sitten vaan kokeilla, että miltä se tuntuu. Ja se tuntui hyvältä, se tuntui hauskalta ja tässä sitä nyt sitten ollaan. Työ antaa mulle itselleni sen mahdollisuuden olla lavalla. Mä saan itse kokea sen yleisön edessä olemisen ja ne onnistumisen hetket, milloin mä tiedän, että me ollaan onnistuttu, kun me onnistutaan viihdyttämään ihmisiä. No tässä työssä on itse asiassa parasta juuri se onnistumisen hetket, kun me nähdään, että yleisö tykkää. Se on ihan ehdottomasti parasta. Mä koen viihdyttäjänä velvollisuudeksi sen, että yleisö pääsee hetkeksi aikaa pois arjesta. En sano ollenkaan, että tämä on raskas ammatti, vaikka päivät oikeasti venyvät pitkiksi silloin, kun tehdään pitkääkin keikkamatkaa, niin en halua sanoa sitä, koska kyllä mä nautin siitä. Mieleenpainuvin muisto ehdottomasti on, kun oltiin esiintymässä Presidentinlinnassa. Tarja Halonen järjesti toisen vaalikauden alussa juhlat ja me päästiin Jarkon kanssa sitten sinne esiintymään. Se oli hienoa.